nyt jää. Kyllä, nyt on semmoinen, että jäätyy varmasti. Tyhjältä tuntuu. Tää. Niin nostakko sen pöntön siitä kelkasta pois, niin se on kalapöntö. Menetkö tuota kallaa on? En minä tiedä. Niin, no taisi ottaa sitä, jos sitä ei olisi täällä. Tuolta on varman päällä ja no nostetaan, niin sitä ei tule. Niin. Näin tehdään. Perhänäkö eri tavalla kylmät nyt nämä? Onks tää vanha tuttu? On. Tämä on. Mistä se on mennyt? Tää mun mielestä on just sama mikä saatiin. Niin, se on näyttänyt, että mä tykkään uijahtamista. Se lähtee oikeaan suuntaan. Voidaan nyt mennä tuonne naapuriverkkoon. Kyllä että sinne kun se menee, niin se mahkaa jää. Niin. Sinne ei tule mennä. Tää verkko on turvallisempi tällä. No. Sillä se niin rauhallisena oli siinä ollut, eikä sotkenut paljon, kun se ymmärsi jo pelijuon. Joo, siinä tässä käydään vaan tämmönen katsomassa minkälainen keli on yllä. Joo. Kato, aika monen made. No, hyvä vissiin matikka kettu, mitä saa. Täältä se sotkee tämän. Millisen verkon. Eiku 5560 sen tuli se soppa. Nyt nämä on ollut liikkeellä näköjään. Näköjään, joo. Tää on kohta niin sutussa tää verkko, kun tähän jääkkään. No sitten on siellä. Joo, ei tarvii enää murehtia. Vähän vauhtuun, niin yrittääpä sitten selviä. Niillä on iso ahven. Joo. Tässä samassa verkossa oli viimeksi. Niin oli. Tää on kyllä 100 grammaa pienempi. Joo, pikkusen on pienempi. No. Kyllä, nyt olisi kiva pilikki. Ois. No pilikin tehdä niitä, mutta mitä saa. No nyt vissiin, onko nyt sen verran kylmempi vai oliko mulla jotenkin kylmemmät kädet? Nyt alkaa kyllä nää kokukädet vähän jätää jää. Onhan, ettei saa pakkasta aika paljon enempi kuitenkin. Vähän ennen toisen verkon kokemista niitä nää. Oikein tiedät miten kun
otan hanskat pois, niin mä en tiedä saanko mä niitä enää. Siinä on isompi kuha. Se onkin vetänyt taas hyvin. Hirveä suppu. Oho. Tänne teoriassa mahtuisi semmonen niinku sormikasti, mutta se tuntuu niin kömpelöltä sitten, että siinä on ala- ja yläpuolella kyllä ihan onnellisesti. On se saa sisältä kauheasti. Paljon mitä tehtiin, jääty siihen. Ei toi kyllä. Toi nyt tosta lähe. Ei sitten. Ei, missä ne kyllä paremmalla kelillä. Se on paljon vaihtoehtoja. Kun se jäätyy, niin sitä saa sen käydä. Joko tuli päävetävän käteen. Eikö vieläkään? On se siis. Jaha, vielä tää irtoaa tästä jäästä. Sieltä kanssa. Kelkkahan siellä meni. Kelkkailu jäät. Joo, no se on siellä ihan Tältä verkasta yksi saimen eikä mitään muuta. Asia tyytyväinen. se pari kiloa. No semmonen ja on vähin. Se on aika passeli. Sitten tämä ymmärretty tämä homma. Mitä tässä mitään? Siinä heti lahna. No niin, kiitos. Tätä aina ne rupes tulemaan. Niitäköhän on tää aina. Niin hyvä. Se jäätyy tuohon. Tuossa pitäisi olla joku kumimatto. Kuvimat. No siinä on vähän. Tää on tää edellinen. Se oli se edellinen sama seppuri. Ei oo auennut. Ois otettu aukaisi. Niin. Sivuun. Napsia on alkanut aukon. Seuraava lahna ja kyllä tää nyt näyttää jo huono. Kyllä, niin näyttää. Menee hoitokalastuksen puolelle. Taas pitää siitä verkkoja siasattua. Hei, meinaat, että niin no joo, ei tuossa äskeisessä verkossa lahnoja, mutta Ei nämä oo pitää ollut. aina siirtää Niin näkyy olevan, ei muuta kuin tuonne päin. verkon mittaan. Näitä se tulee mittana aina se rantaverkossa. Täällähän on jossain se meidän yksi tuuran terä, koska me On. saadaan sen verkon. Se on jossakin se on.
Niin, kummalle puolelle se tippuu. Ei, kyllä on tuolla. No kyllä periaatteessa tuohon Se on, tähän verkkoon se voisi tulla. Siihen voisi tulla. Ja siitä vanhasta kokoelmasta. Niin. Aito aurinko lämmittää sinne. Tää on ihanan tyhjä tää verkko. Niin on. Otetaan ne kalat sitten kun lauhtuu. Otetaanko oikeesti niitä joku 2 lahnaa? Ja se viimeksi sillä alasella, mitä sitten kun nostit. Niin on. Katsotaan kuinka monta tuosta. On siinä yksi iso kuva. Oho, aika poinen siitä. Hirveä, kun se on hyvä posti. Tuli viimeksi Näin saa sikaa olla saatu tältä koskaan. Ei, se on komea siinä.